vaarallisia, kun mies tulee taituroi mailan kanssa. Keskikaistalta Rask tulee sitten hätiin. Rask, joka pari viikkoa itseään kuntoutti, nyt tulee nätisti. Kiekko pelataan ja tolppaan Denner täräyttää. Ramsey Abbitt kamppailee kiekosta siinä Niklas Hadin kanssa, mutta vaikeuksia on tällä hetkellä omalta alueelta päästä pois. Hypilä ja loistavasti pelaa siinä Nordlund tuo paikan tanskalaisiin. Louhivaara ei lähde tuosta kokeilemaan ja Tuohimaalla edelleen aika vähissä on illan iltapuudet tähän mennessä. Nyt tulee veto ja sinne menee! Jyp ottaa tässä ottelussa kuski. Sieltä vaan plus 16, viime viikolla se oli vielä plus 18, mutta nyt aukeaa paikka Niklas Hadille ja mikä on ratkaisu rystyltä yritetään. Tarkki on hyvin mukana ja yli menee. Ottaako Räpylä siinä vähän kiekkoa käsiksi? Sisäisessä jäähytilastossa siellä kaksi. Ja nyt tulee Jokerit Heinon paikka. Heino vielä tarjoilee Väänäsen suuntaan, kun olisi voinut itse laukoa. Ja sitten on pientä vääntöä ja siellä on Heino selässä miestä. Ja nyt saadaan vähän sitten jo tunteen purkaustakin. Ja laukaus. Virtanen lähtee puolustustehtäviin saman tien, kun sieltä lähtee Teuvo Teräväinen hyökkäykseen. Ja laittaa mainion passin ylöspäin. Ei onnistu Niklas Hart tuosta tarjoulusta. Jossa siis vastakkain ovat tänään tenniskaverukset Jukka Rautakorpi ja Rami Summanen. Nyt tulee sitten Koskisen paikka. Mies on läpi, ampuu ranteella ohi ja siinä oli syöttöpaikkaakin toki, mutta Raske ei vain oikein vielä sitten kestä täyttä 60. Leikissä mukana Denrille passi tulee. Nyt Jokerit saa kyllä lyötyä tuo paineen tuonne hyökkäysalueelle. Jeremy Denner ampuu ja peli on tasan, kun 5.25 varsinaista peliaikaa jäljellä. Jeremy Dennerin kauden toinen häkki juuri kun nuo tilastot hänen osaltaan ehdi kertoa. Pamahtaa ilmoille ja näin ollen Tuomas Tarkin nollapeli valahtaa käsistä pois. 32. Ja näinkö on, että tämä voittolaukauskilpailu menee. Viimeinen paikka aukeaa Jokereille, mikä on Mousesin ratkaisu, on passi. Ja siitä tulee sitten Pulkkisen paikka ja Pulkkinen osa kaksi, mutta sekin jää torsaksi. Ja Ovityn ratkaisu on tällainen. Onko terävä rannan laukaus, millaista kieltä? Kiikka ja helppo kiikka tulee tyylikkäästi. Tuossa on ollut Jyp hyökkäjä ja mikä on Myttysen ratkaisu, näyttävää kikkaa haetaan, ohi menee. Voittojen tielle vai miten ilta vielä tästä jatkuu? Jännitystä jatkuu. Puolustaja Kolossin ratkaisu tällä kertaa, vauhti on kova. Ja sinne he lähtää, päätä ei palella, Kaltevala. Ruutu keksii. Nostaa yli. Ekeen tulee sitten jo Mikko Kalteva. Ja Pulkkinen napauttaa nätin onnistumisen perä. Ja Kalteva ei mene häkkiin näin ollen. Jokerit palaa kahden tapparatappion jälkeen kotiällään voittoon.